No niin. Terve. Terve. Tässä on K-Top1K and Ape Films 11 kanavan käyttäjät. Eli tässä on tämmönen pieni infovideo tai semmonen joku päivystys, että mitä nyt aiotaan tänään tehdä. Että tehdään muutama useampi video nyt tänään, että tää on vähän siitä, perustuu siihen. Niin. No, tarkoitus meillä olisi varmaan tänään ehkä tehdä jotain sellaisia videoita. Niin, missä me vain tehdään. Niin, minähän tän YouTubeen aloitin. Mä oon tekemään videoita YouTubessa. Ja nyt kun Atte on nyt meillä, niin me ehkä syödään ja jatketaan sitten tätä meidän päivystystä. Se olisi... Joo niin, ja Tervetuloa taas tänne meidän uuteen, vaan meidän päivystykseen lisää. Meidän syötiin äsken, Niin. Pistettiin tauolle siksi aikaa, että saatiin syötyä. Oli makoisaa nakkia. ja nougattia. Sekin vielä kutaa. Niin, tästä aika nopeasti. Mutta tänään olisi siis tarkoitus kuvata jotain. Jotain, josta mä en tiedä mistään mitään. Niin. Atte tietää varmaan jotain. No, ehkä me voitais tänään pelata tai sitten me tehdään jotain ihan tämmösiä perusvideoita. Niin, että se olisi varmaan sitten morjesta.